Terve. Ruokalaskut oli suurempia ja suurempia. Se sen meikäläistä harmitti niin, että ajattelin, että tarvitsisi tehdä jotain. Meikäläinen kun just syö paljon tätä popcornia. Niin kerran tuossa rannalla kävellessä löysin tämmösen käytetyn laiturin styrospontonin. Näin helposti se käy, eikä maksa mitään. Säästyy rahat asuntolainan maksuun, sitä on semmoset 800 000. Ja jos haittapuolia hakee, niin se tässä kyllä on, ettei vessa oikein tahdo petää.